Kello on 6.40, ihana pakkasaamu. 2 astetta pakkasta, ihan tyyni. Ei pilviä. Mut se jännää aina, kun pääsee uuteen paikkaan. Mihin sä paat kuvat ja missä meet passiin ja mistä päin ne tulee ja istuuko ne kuuluu vai meneekö ne maahan ja ootko väärässä paikassa vai oikeassa paikassa. No niin, tänne tultiin. Tuossa kun tulimme, kaksi hirveä odotti mua tuolla. Oli sen verran pimeätä, etten saanut kuvaa, mutta... No niin, onnistuihan se. Kivääri vie taas helvetisti vasemmalle. Piti ampua noin 5 senttiä ohi oikealta, ennen kuin osuu. No, se luo vaan lisää haastetta. Kahvin keittoa ja ihan pienet eväät. Fiilistellään lintua. Toista mielellään mustan toki ampunut, mutta ei niihin osunut. Sitten iski jo paniikki, että toimiko tuo kiväri ollenkaan vai... No ei se nyt hyvin toimi. Siellä meillä on lisää naarasteeri. Ei viitetä kyllä ampua tuota. Se olisi haulikko hollilla. Kyllähän tässä on niin hieno. Istuskella lehdet tippuu puista ja vielä on pakkasen puolella. Harmi, että tää kestää vaan muutaman viikon syksyssä. No, nyt mulla on lintu. Tuossa noin. Vielä 2-3 tuntia mä ajattelin tässä istuskella ja odotellaan, että tuleeko vielä jotakin. Ja jos tulee, niin sitten vaan kuvataan. Meillä on kiintiössä 2 ja 1 on nyt alhaalla, että vielä olisi 3 aamua jäljellä, että pitää ruveta säästelemään. Nyt voi nautiskella loppua ja... Sitten haetaan kuvat pois. Kuville ei tullut kyllä, mutta kiinnostusta oli sen verran, että näihin puihin tuli lintuja ja tuonne toiselle puolelle. Tuolta se sitten, tuo koivunnokka, niin siitä mä pääsin pudottamaan. Matkaa on 125 metriä.
komeen näköistä.